Tervehdys arvoisat katsojat, se on taas sotkettu täällä tiskipöydät huolella, kun tänään on sitten niin kuin leivän tekoa, että mä testaan tämmöstä vehnäjauhoista vaaleet leipää. Et mä jaksoin jopa tunnin verran antaa sen kohota tuo mikroaan uunissa ja nyt mä annan vielä puoli tuntia sen kohottuus liinan alla. Ja tää on nyt tämmönen resepti, tosta blokkasin, että siinä on vehnäjauhoa. Sit kuivahiivan tilalle mä panin puolet, 25 grammaa tavallista hiivaa. Sitten veden määrä, niin toi ei ollut riittävä. Sitten tuli aika vetistä, niin oli riittävä. Mä joudun vähän jauhoja lisäämään näppituntumalla. Suolaa mä laitoin pikkasen yli ton kahden ja sitten ruokasokeri mä käytin ihan tavallista sokeria. Ja oliiviöljy mä korvasin voilla, koska mä en syö erkkikään mitä oliiviöljystä tehtyä leipää. Tai erkistä en tiedä, mutta minä en välttämättä syö. Ja tässä on sitten tän ohjeen mukaan mä nyt tein tän. Ja saa nähdä mitä tästä tulee. Eli tästä täytyy aina vähän luovuutta näiden reseptien kanssa käyttää, niin saa omanlaisensa. Ja nyt mä oon jaksanut sen puolisen tuntia odottaa, että leipä on kohonnut. Sitten mä vedän tohon tommosen viillon. Vedetään vähän syvempi. Ja sitten tässä on kananmuna ja vettä sotkettu yhteen. Oho, tulipa vähän, nyt kyllä vähän hulahti. No se kuuluu tähän kokkaamisen kova, että vähän hulahtaa ja hölähtää. Että. Aika hienon näköinen leipä kyllä on nyt, että tässä vaiheessa ainakin vielä. Ja sitten uuni on 180 astetta, että maltoin pitää sen siinä, vaikka eka meidän sieltä 200 on. Ja nyt mä laitan keskilämpöä ja puolen tunnin päästä katsotaan vahingot. No niin, nyt olisi leipä ollut uunissa puolisen tuntia. Tämä on vähän hätäinen uuni, niin tässä on vähän hankala aikaa, niin. Mutta siinä se on leipä ja tuli aika, se turpos vielä uunis lisää, että tuli aika iso, että mutta kun Pohjanmaalla on syntynyt, niin ei osaa tehdä kahdenlaista leipää, suurta tai sitten helvetin suurta. Tämä vissi on sitten helvetin suuri. Mutta hyvät näyttää ja katsellaan vielä maku sitten, kun ollaan siinä kohtaa. Joo, eli tässä on nyt leipä valmiina ja mä en nyt malttanut ihan ottaa, että se olisi vähän jäähtynyt, että mä nyt kuumana leikkasin, mutta tää on nyt vähän niin kuin samanlaista kuin Espanjassa oli se vaalea leipä, että tää on tehty vehnäjauhoa ja maistoin pikkasen tosta, niin tää on ihan saman makusti, paitsi tietysti, että tässä on voi oliiviöljyn tilalla. Mutta todella maukasta leipää saa ja nyt ruvetaan kaakaon kanssa paiskomaan naamaa tätä. Hauskaa illan jatkoa kaikille.